niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutujen ääressä. Tässä videossa mä en bustaile koodareita enkä näytä, miten kasataan tietokone, vaan tää on pohjussusta tulevalle tuhannen tilaajan spesiaalivideolle. Mä ajattelin, että koska tuhat tilaaja on aika iso määrä, niin mä ajattelin tehdä niinku semmosen Q&A-videon, ja sitä varten mä tarvitsisin kysymyksiä. Eli jos teillä on jotakin kysymyksiä, jotka mietityttää, esimerkiksi minussa tässä kanavassa, tai vaikka mietitte elämän tarkoitusta, niin... niin Laittakaa niitä tuonne kommenttiosioon ja mä vastaan niihin sitten erillisessä videossa. Tosin jos sinne ei tule yhtään kommenttia, niin sitten saattaa olla ehkä vähän hankala tehdä tämmöistä kysymysvastausvideota, mutta kyllä mä luulen, että sinne saattaa tulla muutama kommentti. Mutta niin kuin sanonta sanoo, niin luulajille tiedon väärti, joten sanotaan vaikka näin, että mä toivon, että sinne tulee muutama kysymys. Mä yritän tehdä tämän kysymysvastausvideon ensi viikonloppuna, joten teillä on viikko aikaa laitella kysymyksiä, eli käytännössä teillä on aikaa laitella näitä kysymyksiä siis johonkin vaikka torstaihin, perjantaihin 11. Tai 12. päivä saakka. Mutta joo, ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens.